Sitten on saavuttu Ouluun. Mä luulin, että täällä olisi jopa ollut ihan lunta, mutta eipä täällä ollutkaan. Neliksellä on vähän pidempi koulumatka Turusta Ouluun. Ei oo tota niin ihan silleen parin tunnin juttu lähteä koulussa käymään. Tosiaan Neliksellä maanantaina koulupäivä. Ja mäkin ajattelin sitten, että miksei sit lähtee mukaan käymään Oulun pyörättää nyt pari yötä täällä näin. Meillä on tommonen Airbnb-kämppä tässä ihan ydinkeskustassa ja katsotaan mitä kaikkea sitä sitten keksii tästä touhuta. Ihan kiva nähdä tää Oulukin nyt, kun ei ole tullut paljon käyty. Semmosta. Seuraavaksi syömään. Oulussakin ihan kesä on jo. Joo, sitten on aamupalat syöty ja kämppä luovutettu ja Nellis lähti koululle koulupäivää viettämään ja mä oon menossa tsekkaamaan ton Oulun VTV Kymine. Elikkä seuraavaksi pikku reeni, sitten vähän lounaalle ja sitten siitä sitten lentokentälle ja lentokoneen Helsinkiin ja sieltä sitten takas kotiin Turkkuseen. Jes, sitten reenaa. On tää kivaa hommaa tää reissaaminen vai mitä? Mä oon ihan väsynyt. Oho, sit on saavuttu Helsinkiin. Sit nopea syönti välissä ja kampin kautta bussiin ja bussilla Turkuun. Ei mitä, tämmönen reissu tällä kertaa. Katotaan seuraava. Reissu odotellessa sitten vai mitä? Kyllä, joo. Nyt on niin kova nälkä, että tähän on hyvä lopettaa. Ei mitään. Kiitos, kun jaksoit katsoa. Nähdään ensi kerralla.